Morjes vaan kaikille, ketkä katsois uuden videopari eksyny. Tänään ollaan reenaamassa Kossania varten. Ja tällä reitillä ehkä saattaa olla vähän pehmeetä, mutta... Kuka tietää? Viis kirjaita, mihin voi luottaa. Juha. Ilmas on kyllä vähän tästä suurta urheilujuhlan tuntuu nyt. Mitä me tehdään tuolle Hondalle? Ja nyt täytyy siihen lähdetä ottaa parit bits. Joni, täs pystyy hyppää, mutta tähän tos on hirveä reikä. Ihan sillan viereen. Sillan viereen. Hei! Me siltaa pitkin. Niet problem. No niin, kaasu. Toi on peetti. Ei vohveli pitänyt. Hei, ensikiekalla niin heität jalat tosta tangon, eli kopautat kantapäin. Mihin päin sä nostat sen? Siis tää on Jannen opettava hyvä kyykky selkä suorana ja jaloilla. Mä ajattelin, että ei se voi olla niin pehmeä kuin... Vietetään mukava lauantaipäivä Enduron parissa. Kaasa nimiä.
Lahtinen, ei mitään ylilyöntiä tässä sitten. Niin on kivipohja! Kivipohja on hanavaa! Ja nyt lavaa! Tää on sit coachi Jesse vika. Joo. Paikka on Niiloa, mutta siinä ei mitään muuta vaatimukset, pitää olla ihan hulluna ohjelmaa. Olkapää pysyä paikkaa. Onni hyppää kaivo. Oi. Moro. Terve. Mä katsoin, että mä oon päällä tuolla. Niin mäkin. Oi. Terve. Pian. Niin mäkin katsoin. Äijä vetää ihan muikkuna tonne. Inkkari. Yeah.
tän nyt kuvan ja lähetä mitään vauhtia. Löytyykö vielä kutonen? Pekka. Ja tee on valmis. Sehän meni ihan uintihon. Se on muuten sitten jätkät syvän. Nyt on piipu pää veden alla. Ei oo enää. Ei oo enää. Eikö pyörä käy? Juostamme vähän tuolta. Älä laita sormia sinne. Tässä näemme luonnollisen enduro-kuljettajan Suomessa. Jos joku kysyy, että millaista hommaa enduro? Se tällä. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin.